Moro moro, se on Veeti vlogaa ja pelailee ja... Esteltämme. Ja tänään me pelataan multiplayeria. Mä oisin ehdottanut zombie, mutta ihan sama. Kyllä me sitäkin voidaan jossain vaiheessa pelata. Nyt se tulee vasta periaatteessa. Mitä niin? Ei sulla kuvausaikaa niin paljon. Älä. No hae sun läppärissä sitten. Siirrä ne videot sinne koneelle, kun älä uppaa nyt YouTubeen. Siirrä ne videot vaan. Sitten voit poistaa ne sieltä. Noniin, multiplayer. Josta ei vaan bugi. Networkiin. Joita ei bugi. Connecting. Me pelataan PlayStation Networkissa. Mulla onkin toi Rescue mappi. Mä olin oikeassa. Pelataanko sitä sitten? Näettekö te mun clan tagi on VVJP Joo, eli kiitos. Veetin logo ja pelaile. Sitten tässä on minun class. Joo. Ihan näkallilla. Mä en kyllä tiedä yhtään sun plässeistä, että onks ne hyviä. Oh hiljaa. Mulla ei itse niin paljon paremmin. Uish! Tää oli varmaan 100 kerta. Saatte laskea semmosen kolinan kaikista meidän yhteisistä videoista. Laskekaa kuinka monta kolinaa on tullut ja kommentoikaa ne tähän videokatsojat. What the fuck? Are you a perverse? Ketä tuo puhuu? Se on niitä. What's up, nigga? What up? Mä vedän varmaan sen AK-4. Kattoko! Mitkä klassit nää on? Joo. Kattoko meidän tyyppejä. Mulla tuli joku bugi, et mä en näe mun. Ei kun nää. Se oli hetken aikaa se bugi vai mitä? Oo. Vai mitä et sä näet kaikki meidän joukkueelaiset semmosena mömmökasana? Niin mäkin näin. Joo. Sane ei ole hyvä pelaaja. Ei, vaan no sun klassit on aika peestä. Oot säkin aika peestä. Mä huomaan kyllä, kun mä oon jossain 50-luvulla, että Sä oot 43. en oo. Oo. Joo, eikö on 43, niin sitten on paremmat aseetkin. Haista! Aika nopeasti sä oot kyllä päässyt tähän. Saakeli Albertti hiljaa. Mitä sä mun koska? Ai, sun grafiikat kusee. Kuole. Sun graffa. Oltais oltu eri tiimissä. Voi. Näin kuole. En kuole yhtä paljon kuin se. On sulla onneksi Galili. Homo! Ja me ei muuten muistettu siihen, no ihan sama. No Niin. taas mä oon alimpi ruutu. Alimpilu. Ja jos Sä oot ollut jos katsotte sen mun videon myös, niin mä olin siinäkin alempi ruutu, ihan vain näin myöhäisiltaan. Mua häisi iltaan asti. Eikö siis tähän loppuun tai tähän vetivideoon? Hei, miksi sun pitää mennä sun mutsilla? Häh? Miksi sun pitää mennä sun mutsilla? Yksityisyistä syistä. Ja ennen sun Ei kun mä voin kertoa sulle sitten. Me vittu näyttiin videon kertoa. Mutta syynä on se, koska on ärsyttävää mennä mutsilla. Vai? Ei. Silloin mulla on just kiva, että mä saan vaan 2 tehdä mitä mä haluan. En mä ihan. Mun täytyy vahtia vaan koiraa, se on aina huono puoli siinä. Muuten mä saan tehdä 247 mitä vaan. Sitten mä saan olla ilman broidia, se on ihanaa. Pistä. Ja voin kuvata vlogejakin rauhassa teille kaikille rakkaille katsojille. Hyi! Fuck! Ew. That was my sister. Mä en ymmärrä, että mulla on pakko mieli puhua enkkua meidän videoissa. Tonttu, kerro mikä on ongelmani. Sulla on syöpä. Niin Mun piti kertoa tää jo puoli vuotta sitten. En mä sit Lääkärit ehdotti, että en kerro sitä muuta kuin sitten, kun sulla on vaan 1 päivä. Se oli Ei mua kiinnosta. jeppadi, Mulla on huono elämä. jeppadi. What the fuck? Yeah, buddy. WTF, are you fucking kidding me or are you fucking kidding me? Ja täällä on Spy Plane. Tää on varmaan eniten, siis niinku video, missä me ollaan eniten naurettu. Näitä pitäis olla hauskempia. Kato, mä lennän vaan. Minä lennän. Toi ei ollut sitten mikään copyright mistään biisistä. Mä sain care packagein. Mitä? Sane, suck my dick. Ei vaan, mitä mä sanoin äsken? I'm in fire. This girl is on fire. Tuliko
se copyright. This boy is on fire. Nyt siitä taisi tulla pieni copyright. Jos sä oot kysynyt luvat Justin Bieberin, niin... Sitten ei tullut. Niin. Vaikka Bieber ei kyllä laula tuolta laulua. Olit siellä keikalla. Olin ihan keikalla. En uskaltanut mennä ihan Bieberin keikalle. Bieber on niin gay. Suoraan sanottuna, jos Peetiltä kysytään, ketä on maailman gay Miksi te ihminen? pelaa BO2 modernetissä, kun sehän on yleensä parempi tämmönen peli. Eikä ole! Nyt sinä kusetat! Spaceship. Joo, joku heitti mulle hidasta pommin. Hidasta pimmin. Spammin. Spam. And I'm the world's best guy ever because I'm dying. Aio saada polkille. Joo, mutta en mä voinut katsoa enää tuohon mitään. It's all for you. YouTubers! Arvaa mitä tubettajat. Me rakastetaan teitä yhtä paljon kuin te rakastatte. Hei nyt. Ei puhuta noin seksuaalisista asioista tänään. Onks mä seksuaalinen mummo? Onks mä liian Mikä on seksuaalinen? seksuaalinen? Oho, miksi mä panin tota nappia? Koska sä oot spammer. Mikä on seksuaalinen homo? Oi ja Veeti teki Final Kill Camin meidän ottelun. Hei! Nyt pitää tappaa. Kato! Siinä oli Veetin tappo. Ensin ammutaan toi äijä matalaks. AK-47 rätätykset. Noniin ja laita se takas siihen. Sain mä uuden levu. Carrier Kills VI. Karrieritillis. Karrieritillis. Mut nyt me puhutaan varmaan zombei. Ei vielä. Mulla on asiaa katsojille. Okay. Niin että sillä aikaa mä kuvaan tätä vielä 4 minaa. Vai oliks mulla aikaa vielä kuvata 4 minaa? En tiedä. Ainakin mä kuvaan tätä vielä 4 minaa, jos mä pystyn. Sane, lopeta! Toi on niin korvaraiskaaja. Just toi Sane. Sane! Lopeta! Kuuleksä? Joku itki. Mun mummo. Tuo on kauhea pervoon. Perversit. Perversis. Onks mä oikeesti ihan homo? Häh? Mitä? Sanne, mitä mä puhun? Puhuinko mä ehkä vähän liian pitkälle? No, game starting! Se on moi! No niin, katsojat. Minä teen äkkiä minun killstreakit ja Mr. Sane, sä olet gay. Sane on biseksuaali. Niin just sanoin. Niin. Oliko sulla vielä tämmöinen? Oli asia katsojillani. Että katsojat, se on teidän päätös, olenko muna vai olenko munaton apina. Sane. Very fucking fun. Fuck off. Fuck off. Sane. Hei, sama tehdä meidän kuvaussysteemistä video 4 minuuttia. No niin, katsokaa. Hei joo, eikö mä tein sit kun toi loppuun, no niin. Niin, mutta hei. Mutta nyt katsojat. Nyt Sane näyttää naamansa. Moi. Moi. Hei. Ja